Huomenta. Tervetuloa. Mitä saisi olla? Huomenta. Tämä on minun ensimmäinen aamuni Suomessa. Ja haluaisin kahvia ja jotain pientä syötävää. Mutta en tiedä, mitä kannattaa valita. Onpa hienoa. Tervetuloa Suomeen. Tykkäätkö makeasta? Meillä on tuoreita pullia ja pulla on suomalainen makea leipä, jossa on kardemummaa. Kardemumma on mauste, joka antaa pullalle sen ihanan tuoksun. Pulla kuulostaa hyvältä. Mikä tuo iso kierteinen on tuolla vitriinissä? Se näyttää todella houkuttelevalta. Se on korvapuusti. Korvapuusti on kanelipulla, jossa on kanelia ja sokeria päällä. Se on yksi suomalaisten suosikkileivonnaisista ja monet suomalaiset syövät aamuisin korvapuustin kahvin kanssa. Otan korvapuustin. Entä kahvi? Onko teillä esimerkiksi amerikaanoa? Meillä on americano, mutta oletko koskaan maistanut suodatinkahvia? Suodatinkahvi tarkoittaa tavallista kahvia, joka valmistetaan suodattamalla kuuma vesi kahvijauheen läpi. Suomalaiset juovat enemmän kahvia kuin melkein mikään muu maa, ja suodatinkahvi on se perinteisin tapa. En ole koskaan maistanut sitä. Haluan kokeilla, koska haluan aloittaa ensimmäisen päiväni Suomessa oikealla suomalaisella kahvilla. Hienoa. Otatko mukaan vai juotko täällä? Mukaan tarkoittaa, että otat kahvin ja pullan mukaasi ulos. Ja täällä tarkoittaa, että istut rauhassa ja nautit. Juon täällä, kiitos. Haluan istua ikkunan viereen ja katsella kaupunkia, koska kaikki on niin uutta ja jännittävää. Hyvä valinta. Haluatko maitoa kahviin? Meillä on tavallista maitoa, kauramaitoa ja laktoositonta. Kauramaitoa, kiitos. Onko kauramaito suosittu Suomessa? Japanissa se on vielä aika uusi juttu. Todella suosittu. Monet suomalaiset juovat kauramaitoa joka päivä, koska se on hyvää ja sopii monille, jotka eivät siedä tavallista maitoa. Sietää tarkoittaa, että vatsa kestää jotain hyvin ilman ongelmia. Mielenkiintoista. Japanissakin monet eivät juo tavallista maitoa. Paljonko tämä kaikki maksaa yhteensä? Kahvi ja korvapuusti yhteensä noin 6 euroa. Maksatko kortilla vai käteisellä? Käteinen tarkoittaa paperista ja metallista rahaa, eli seteleitä ja kolikoita. Kortilla, kiitos. Kiitos. Voi, tämä korvapuusti tuoksuu ihanan makealta ja kahvi tuoksuu todella vahvalta. Hyvää ruokahalua. Ja hei, jos etsit tekemistä tänään, suosittelen Kauppatoria. Se on Helsingin vanha tori meren rannalla ja siellä on herkullista ruokaa ja kaunis näkymä merelle. Vau, tämä kahvi on vahva, mutta todella hyvää. Ja korvapuusti on, miten sanotaan, kun ruoka on todella hyvää? Voit sanoa herkullinen. Herkullinen tarkoittaa, että ruoka maistuu todella hyvältä ja siitä nauttii kovasti. Nauti päivästäsi Helsingissä. Herkullinen. Muistan sen sanan. Kiitos vinkistä Kauppatorista. Menen sinne seuraavaksi. Mukavaa päivää! Hei! Tarvitsetko apua? Näytät vähän hämmentyneeltä. Hei, kiitos. Kyllä, minä yritän mennä Kauppatorille, mutta en osaa käyttää tätä lippukonetta ja kaikki on suomeksi. En tiedä, minkä lipun ostan. Älä huoli, minä autan. Minä olen Liisa muuten. Oletko turisti vai asutko täällä? Hauska tutustua, Liisa. Olen Anna. Muutin Suomeen eilen opiskelemaan ja tämä on minun ensimmäinen kokonainen päiväni täällä. Ensimmäinen päivä. Mahtavaa. No niin, ensimmäiseksi tarvitset lipun. Helpointa on ladata HSL-sovellus puhelimeesi. HSL tarkoittaa Helsingin seudun liikennettä, eli se on organisaatio, joka hoitaa bussit, ratikat, metron ja junat. Okei, lataan sen nyt. Mutta mikä on ratikka? Kuulin sen sanan äsken, mutta en tiedä, mitä se tarkoittaa. Ratikka on puhekielen sana ja virallinen sana on raitiovaunu. Se on tuo pitkä keltainen kulkuneuvo, joka kulkee kiskoilla kadulla.
Helsinki on kuuluisa ratikoistaan, ja ne ovat todella kätevä tapa liikkua kaupungissa. Kätevä tarkoittaa helppoa ja käytännöllistä. Ratikka on raitiovaunu. Selvä, muistan sen. No niin, nyt minulla on sovellus. Mutta mikä vyöhyke minun pitää valita? Valitse AB-vyöhyke. Vyöhyke tarkoittaa aluetta, eli kaupunki on jaettu eri alueisiin, ja AB kattaa koko Helsingin keskustan. Ostat lipun sovelluksesta, ja se toimii ratikassa, bussissa ja metrossa. Ostin lipun, ja nyt odotan ratikkaa, eikö niin? Mutta mistä tiedän, mikä numero menee kauppatorille? Me tarvitsemme 3. 3 tarkoittaa ratikkalinjaa numero 3. Se pysähtyy kauppatorilla. Ja katso, tuolla se jo tulee. Se on tosi kaunis. Keltainen ja vähän vanhan näköinen. Noustaanko siitä etuovesta? Voit nousta mistä ovesta tahansa, kunhan sinulla on lippu valmiina puhelimessa. Nousta tarkoittaa mennä sisään kulkuneuvoon, ja jäädä pois tarkoittaa lähteä ulos. Minä sanon sinulle, milloin meidän pysäkkimme tulee. Tässä on niin hiljaista. Japanissa junat ovat aina täynnä ihmisiä ja kovaäänisiä. Suomessa ihmiset ovat aika hiljaisia julkisissa kulkuneuvoissa. Julkinen tarkoittaa, että se on kaikille avoinna, eli kuka tahansa voi käyttää sitä. Ja hiljaisuus bussissa ja ratikassa on sellainen suomalainen tapa, joka voi yllättää ulkomaalaiset. Tämä on kaunista. Näen puistoja ja vanhoja rakennuksia. Helsinki näyttää niin rauhalliselta. Ja tuolla vasemmalla näkyy meri. Meidän pysäkkimme tulee seuraavaksi. Kun kuulet kuulutuksen kauppatori, paina pysäytyspainiketta ja nouse pois. Painoin. Kiitos todella paljon avusta, Liisa. Ilman sinua olisin varmaan mennyt väärään suuntaan. Ole hyvä, Anna. Kauppatorilla kannattaa maistaa lohikeittoa. Se on suomalaisten suosikkiruokaa ja sitä myydään torilla. Nauti ensimmäisestä päivästäsi. Kiitos, Liisa. Lohikeitto kuulostaa hyvältä. Menen maistamaan sitä heti. Mukavaa päivää. Moi moi! Tervetuloa kauppatorille. Haluatko maistaa jotain lämmintä? Meillä on tuoretta lohikeittoa tänään. Moi. Mikä on lohikeitto? Ystäväni suositteli sitä juuri, mutta en ole koskaan kuullut siitä. Lohikeitto on perinteinen suomalainen keitto ja siinä on lohta, perunaa, porkkanaa ja sipulia keitettyinä kermaisessa liemessä. Lohi on suomalainen kala, joka tulee merestä tai joesta. Se on yksi Suomen tunnetuimmista ruuista. Se kuulostaa todella hyvältä. Paljonko yksi annos maksaa? Annos tarkoittaa yhtä lautasellista, eikö niin? Juuri niin, hyvin sanottu. Annos on noin 10 euroa ja siihen kuuluu leipää. Leipä on tuoretta ruisleipää ja ruisleipä on tummaa, tiivistä leipää, jota tehdään rukiista. Se on suomalaisten leipä numero 1 ja sitä syödään joka aterialla. Ruisleipä. Japanissa emme tunne sellaista leipää. Meidän leipämme on yleensä valkoista ja pehmeää. Otan 1 annoksen lohikeittoa, kiitos. Tässä, ole hyvä. Ja tässä on voita ruisleivän päälle. Suomalaiset laittavat aina voita leivän päälle, ja se on tärkeä osa suomalaista ruokakulttuuria. Voi, tämä on todella herkullista. Lämmin keitto ja kylmä tuuli, se on täydellinen yhdistelmä. Yhdistelmä tarkoittaa, kun 2 asiaa toimii hyvin yhdessä, eikö niin? Kyllä, juuri niin. Ja jos pidät lohikeitosta, niin maista myös Karjalan piirakkaa joskus. Karjalan piirakka on pieni soikea piirakka, jonka kuori on tehty ruisjauhosta.
ja sisällä on riisipuuroa. Päälle laitetaan munavoita, joka on voista ja keitetystä munasta tehtyä tahnaa. Riisipuuroa piirakan sisällä. Se kuulostaa todella erikoiselta, mutta haluaisin maistaa. Muuten, minä näen tuolla merellä ison lautan. Minne se menee? Se menee Suomenlinnaan. Suomenlinna on vanha merilinnoitus saarella, aivan tässä Helsingin edustalla. Merilinnoitus tarkoittaa vanhaa sotilasrakennusta meren äärellä, joka rakennettiin puolustamaan kaupunkia. Lautta lähtee tuolta laiturista ja matka kestää vain noin 15 minuuttia. 15 minuuttia. Se on lähellä. Onko se hyvä paikka käydä? Se on yksi Helsingin parhaista paikoista. Suomenlinna kuuluu Unescon maailmanperintölistalle, eli se on kansainvälisesti tunnustettu historiallinen paikka. Siellä on vanhoja muureja, tykkejä ja tunneleita, ja maisema merelle on upea. Sinne minä menen seuraavaksi. Kiitos lohikeitosta ja kaikista vinkeistä. Tämä oli minun ensimmäinen suomalainen lounashetkeni, ja se oli täydellinen. Ole hyvä, ja tervetuloa takaisin huomenna. Silloin meillä on kalakukkoa. Nauti Suomenlinnasta. Aika kylmä tuuli tänään, eikö? Meri tuo aina lisää tuulta. Kyllä, tuuli on yllättävän kylmä, vaikka aurinko paistaa. Mutta tämä näkymä on todella kaunis. Näen koko Helsingin sataman täältä. Helsinki on kaunis kaupunki mereltä katsottuna. Olen helsinkiläinen ja käyn Suomenlinnassa usein, koska tykkään kävellä siellä rauhassa. Oletko ensimmäistä kertaa menossa sinne? Kyllä, tämä on ensimmäinen kertani. Muutin Suomeen eilen ja tänään tutkin Helsinkiä. Torimyyjä kauppatorilla suositteli Suomenlinnaa. Vasta eilen. Ja sinä puhut jo suomea. Se on harvinaista. Suomenlinna on erinomainen valinta ensimmäiseksi retkeksi. Retki tarkoittaa lyhyttä matkaa, jonka aikana käy katsomassa jotain kiinnostavaa ja palaa sitten takaisin. Miksi Suomenlinna on niin kuuluisa? Torimyyjä sanoi, että se kuuluu Unescon maailmanperintölistalle, mutta en tiedä paljon sen historiasta. Suomenlinna on vanha merilinnoitus, joka rakennettiin vuonna 1748. Silloin Suomi kuului Ruotsiin, ja ruotsalaiset rakensivat linnoituksen puolustamaan Helsinkiä Venäjää vastaan. Linnoitus tarkoittaa vahvaa rakennusta, jonka muurit ja tykit suojaavat kaupunkia. Eli se on yli 200 vuotta vanha. Se on todella vanhaa. Niin, ja Suomenlinna on 8 saarella. Saari tarkoittaa maata, jonka ympärillä on vettä joka puolelta. Jotkut saaret ovat yhdistetty silloilla, joten voit kävellä saarelta toiselle. Ja siellä asuu noin 900 ihmistä ympäri vuoden. Ihmiset asuvat siellä. Miten he menevät kouluun tai töihin? He tulevat tällä samalla lautalla. Se kulkee yleensä useita kertoja tunnissa ja lippu on sama kuin muussa HSL-liikenteessä. Eli sinun AB-lippusi toimii myös tässä lautassa. Mahtavaa. Eli minun ei tarvitse ostaa erillistä lippua. Katso, näen jo saaren. Tuolla on isot muurit ja jonkinlainen portti. Se on Kuninkaan portti, eli Kuninkaan portti. Se on yksi Suomenlinnan kuuluisimmista nähtävyyksistä. Mutta me menemme ensin päälaiturin kautta ja sieltä pääsee kävelemään ympäri saaria. En malta odottaa. Odottaa tarkoittaa, tai siis en malta odottaa tarkoittaa, että olen todella innoissani, eikö niin? Kyllä, juuri niin. En malta odottaa on hyvä ilmaus. Se tarkoittaa, että haluat nähdä jotain niin paljon, ettet jaksa enää odottaa. Katso, nyt olemme melkein perillä. Kiitos. Oletko menossa samaan suuntaan?
Kyllä, menen kävelyn jälkeen kahville, mutta mene ihmeessä ensin infopisteelle. Sieltä saat kartan ja tietoa nähtävyyksistä. Nauti kävelystä. Tervetuloa Suomenlinnaan. Olen Suomenlinnan opas. Haluaisitko kartan ja vähän tietoa saaresta? Hei. Kyllä, kiitos. Tämä paikka on vaikuttava. Ja haluaisin tietää, mitä täällä kannattaa nähdä. Olen täällä ensimmäistä kertaa ja tulin juuri lautalla. Tässä on kartta. Suunnittelin sinulle hyvän reitin. Ensimmäiseksi kannattaa kävellä Kustaanmiekan alueelle, jossa on vanhoja muureja ja tykkejä. Tykki on suuri metallinen ase, jolla ammuttiin tykinluoteja vihollisen laivoja kohti. Kustaan miekka. Se kuulostaa jännittävältä nimeltä. Mitä se tarkoittaa? Kustaanmiekka tarkoittaa Kustaan miekkaa. Kustaa oli Ruotsin kuninkaan nimi, ja miekka on pitkä metallinen ase, jota sotilaat käyttivät taisteluissa. Eli nimi tarkoittaa kuninkaan miekka, ja se kertoo, kuinka tärkeä tämä linnoitus oli Ruotsin kuninkaalle. Vau, siinä on paljon historiaa pelkässä nimessä. Entä onko täällä tunneleita? Kuulin, että Suomenlinnassa on pimeitä tunneleita. Kyllä, ja ne ovat todella suosittuja. Tunnelit ovat pitkiä, kapeita ja pimeitä käytäviä muurien sisällä. Sotilaat käyttivät niitä liikkuakseen linnoituksessa turvallisesti. Mutta varoitus, siellä on todella pimeää, joten ota puhelimen taskulamppu mukaan. Pimeää. Se kuulostaa vähän pelottavalta, mutta myös jännittävältä. Pelottava tarkoittaa, kun jokin herättää pelkoa. Ja jännittävä tarkoittaa, kun jokin on kiinnostavaa ja vähän hermostuttavaa samaan aikaan. Hyvä selitys. Et ole ensimmäinen, joka pelkää vähän tunneleissa, mutta se on osa seikkailua. Seikkailu tarkoittaa matkaa tai kokemusta, jossa tapahtuu jotain uutta ja yllättävää. Ja tämän tunnelin läpi pääsee nopeasti. Se on vain noin 50 metriä. Selvä, menen sinne. Entä mitä muuta on täällä? Näen kartalla myös jonkin museon ja kirkon. Siellä on useita museoita. Suomenlinnan museo kertoo linnoituksen historiasta perusteellisesti. Ja Suomenlinnan kirkko on erikoinen, koska se toimii myös majakkana. Majakka tarkoittaa tornia, jossa on kirkas valo, joka ohjaa laivoja merellä pimeässä. Kirkko, joka on samalla majakka. Se on todella ainutlaatuinen. Ainutlaatuinen tarkoittaa, kun jokin on niin erikoinen, ettei samanlaista löydy muualta. Niin on. Ja kannattaa myös kävellä Kuninkaan portille, joka on aivan saaren eteläkärjessä. Sieltä näkee avoimen meren ja isot laivat, jotka menevät Tallinnaan tai Tukholmaan. Kiitos paljon. Minulla on niin paljon nähtävää, etten tiedä mistä aloitan. Aloitan tunnelista. Sitten kävelen Kustaanmiekkaan ja Kuninkaan portille. Hyvä suunnitelma. Ja muista, ettei saarella ole ruokakauppaa, mutta tuolla kahvilassa saat kahvia ja välipalaa. Hyvää kävelyä ja nauti Suomenlinnasta. Kiitos. Tämä on jo nyt yksi hienoimmista kokemuksistani Suomessa. Ja se alkoi vasta tänä aamuna. Hei! Tervetuloa Ateneumiin. Tämä on Suomen tunnetuin taidemuseo. Haluaisitko ostaa lipun? Hei! Kyllä kiitos. Tämä rakennus on todella komea ulkopuolelta. Ja sisältäkin se näyttää upealta. Komea tarkoittaa, kun jokin on hienon ja arvokkaan näköinen, eikö niin? Kyllä, hyvin sanottu. Ateneum on rakennettu vuonna 1887 ja se on aivan Helsingin rautatieaseman vieressä. Oletko opiskelija? Opiskelijoille on alennettu lippu. Kyllä, olen opiskelija.
Minulla on passi ja hyväksymiskirje yliopistosta. Riittääkö se? Kyllä, se riittää. Alennettu lippu tarkoittaa, että maksat halvemman hinnan, koska olet opiskelija. Ja alle 18-vuotiaat pääsevät ilmaiseksi, eli heidän ei tarvitse maksaa mitään. Hienoa, kiitos. Mitä täällä kannattaa erityisesti nähdä? En tiedä paljon suomalaisesta taiteesta. Meidän kokoelmamme on Suomen laajin. Kokoelma tarkoittaa kaikkia taideteoksia, jotka museo omistaa. Täällä on maailmankuuluja suomalaisia maalauksia. Maalaus tarkoittaa taideteosta, joka on maalattu kankaalle tai paperille väreillä. Mikä on tunnetuin maalaus täällä? Haluaisin nähdä sen ehdottomasti. Sen täytyy olla Haavoittunut enkeli. Taiteilija Hugo Simberin maalauksesta vuodelta 1903. Haavoittunut tarkoittaa loukkaantunutta, eli kun joku on saanut vamman ja on kipeä. Ja enkeli on olento, jolla on siivet ja joka tulee taivaasta. Se on valittu suomalaisten rakkaimmaksi maalaukseksi. Haavoittunut enkeli. Se kuulostaa koskettavalta. Koskettava tarkoittaa, kun jokin herättää vahvoja tunteita, kuten surua tai myötätuntoa. Niin se on. Maalauksessa 2 poikaa kantaa haavoittunutta enkeliä paareilla. Paarit ovat kehikko, jolla kuljetetaan loukkaantunutta ihmistä. Kukaan ei tiedä tarkasti, mitä maalaus tarkoittaa, mutta se koskettaa kaikkia, jotka näkevät sen. Se on toisessa kerroksessa, salissa 14. Sali 14, toisessa kerroksessa. Muistan sen. Entä onko täällä muita tunnettuja taiteilijoita? Ehdottomasti. Akseli Gallen-Kallela on yksi Suomen kuuluisimmista taiteilijoista. Hän maalasi paljon Kalevalasta, joka on Suomen kansalliseepos, eli vanha kokoelma suomalaisia tarinoita ja myyttejä. Ja Helene Scherfbeck on kuuluisa omakuvistaan. Omakuva tarkoittaa maalausta, jonka taiteilija maalaa itsestään. Kalevala, kansalliseepos. Japanissa meillä on samanlaisia vanhoja tarinoita. Haluan nähdä ne kaikki. Kiitos todella paljon kaikista selityksistä. Ole hyvä. Ja muista, että 3. kerroksessa on myös nykytaidetta. Nykytaide tarkoittaa taidetta, joka on tehty meidän aikanamme, eli se on modernia ja usein kokeellista. Nauti kierroksesta. Kiitos. Menen heti katsomaan haavoittunutta enkeliä. Tämä päivä on ollut täynnä uusia kokemuksia. Hei! Tervetuloa löylyyn. Oletko varannut saunavuoron? Hei! Kyllä, minulla on varaus. Nimeni on Anna Lumi. Mutta minun täytyy kertoa, että en ole koskaan käynyt suomalaisessa saunassa ja olen vähän jännittynyt. Jännittynyt tarkoittaa, kun on innoissaan, mutta samalla hermostunut. Älä huoli. Monet ihmiset ovat ensimmäistä kertaa saunassa. Selitän sinulle kaiken. Löyly on erityinen paikka, koska meillä on perinteinen savusauna ja puusauna. Savusauna on sauna, jossa ei ole savupiippua, joten savu lämmittää huoneen ensin ja sitten se tuuletetaan pois ennen saunomista. Savusauna. Se kuulostaa todella perinteiseltä ja ainutlaatuiselta. Mikä ero on savusaunalla ja tavallisella saunalla? Savusaunassa lämpö on pehmeämpää ja tasaisempaa ja tuoksu on ihanan savuinen. Puusauna on perinteinen suomalainen sauna, jossa poltetaan puita kiukaassa. Kiuas on se iso kivikasa saunan nurkassa, joka tekee saunan kuumaksi. Kivet on kuumennettu todella kuumiksi. Kiuas on siis kivikasa, joka tuottaa lämmön. Ja miten löyly liittyy siihen? Tiedän, että tämäkin paikka on nimetty löylyn mukaan. Hyvä kysymys. Löyly on se höyry, joka syntyy, kun heität vettä kiukaalle. Höyry tarkoittaa kuumaa vesihöyryä, joka nousee ilmaan ja tekee saunasta kuumemmaksi.
Löyly on suomalaisille pyhä asia, eli se on todella tärkeä osa suomalaista kulttuuria. Löyly on pyhä. Pyhä tarkoittaa, kun jokin on niin tärkeä ja arvostettu, ettei sitä kohdella kevyesti. Kuin temppeli Japanissa. Juuri niin, hyvä vertaus. Saunassa ollaan rauhassa ja monet suomalaiset sanovat, että sauna on kuin kirkko. Niin, ja tässä on muutama tärkeä asia. Meillä saunotaan uimapuvussa, koska tämä on sekasauna. Sekasauna tarkoittaa, että naiset ja miehet saunovat samassa tilassa. Onneksi uimapuvussa. Minulla on uimapuku mukanani. Entä mitä muuta tarvitsen? Hintaan kuuluu pyyhe, istuinalusta ja pesuaineet. Pyyhe on iso liina, jolla kuivaat itsesi saunan jälkeen. Istuinalusta on pieni liina, jonka laitat lauteille alleen. Lauteet ovat puiset penkit saunassa, joille istutaan tai maataan. Pyyhe, istuinalusta, lauteet. Selvä. Ja kuinka kauan saunavuoro kestää? Sinulla on 2 tuntia aikaa. Ja paras osa on, että saunan jälkeen voit mennä uimaan mereen. Suomalaiset rakastavat sitä vastakohtaa kuumasta saunasta kylmään mereen. Vastakohta tarkoittaa 2 täysin erilaista asiaa, kuten kuuma ja kylmä. Mereen. Vesi on varmaan todella kylmää. Se kuulostaa hurjalta. Hurja tarkoittaa jotain, mikä on vähän hullua, mutta samalla rohkeaa. Kyllä, se on kylmää, mutta sen jälkeen olo on uskomaton. Monet sanovat, että se on parasta, mitä voi kokea Suomessa. Ja meidän terassilla voit levätä ja katsella merta. Pukuhuone on tuolla vasemmalla. Mene rauhassa vaihtamaan vaatteet ja nauti saunasta. Selvä, minä kokeilen kaikkea. Kuuma sauna, kylmä meri ja terassi meren rannalla. Tämä tulee olemaan unohtumaton kokemus. Unohtumaton tarkoittaa, että muistan tämän aina. Niin se tulee olemaan. Ja jos tarvitset apua, henkilökuntaa on aina paikalla. Hyvää saunomista, Anna. Hyvää iltaa. Tervetuloa Fatserin kahvilaan. Oletko ensimmäistä kertaa täällä? Hyvää iltaa. Kyllä. Joku sanoi minulle, että Fazer on Suomen kuuluisin suklaamerkki. Ja halusin tulla katsomaan tätä kauppaa ennen kuin menen takaisin hotellille. Olet oikeassa paikassa. Fazer on suomalainen yritys, joka on tehnyt suklaata jo yli 100 vuotta. Suklaa tarkoittaa makeaa herkkua, joka tehdään kaakaosta. Ja tämä on Fazerin alkuperäinen kahvila tässä Kluuvikadulla aivan Helsingin keskustassa. Täällä on niin paljon erilaisia suklaita ja karkkeja. Mikä on se sininen suklaa tuolla? Kaikki tuntuvat ostavan sitä. Tämä on Fazerin sininen. Se on Suomen tunnetuin suklaa ja se on monen suomalaisen lempiherkku. Se on maitosuklaata ja se on todella pehmeää ja makeaa. Lempiherkku tarkoittaa sitä herkkua, josta ihminen tykkää kaikkein eniten. Haluan maistaa sitä. Ja mikä tuo musta pussi on tuolla? Siinä lukee salmiakki. Ahaa, salmiakki. Se on suomalainen erikoisuus. Salmiakki on suolaista lakritsia ja lakritsi on musta, sitkeä, makeinen. Salmiakissa on lisäksi ammoniumkloridia, joka tekee siitä suolaisen ja voimakkaan. Suolaista makeista. Se kuulostaa oudolta yhdistelmältä. Voiko sitä maistaa? Totta kai. Tässä maistat tätä pientä palaa. Mutta varoitus. Monet ulkomaalaiset yllättyvät mausta, koska se on todella erilainen kuin mikään muu karkki. Voi... Se on todella voimakas ja todella suolainen. Miten suomalaiset voivat pitää tästä? Näen tuon reaktion joka päivä. Salmiakki on tottumuslaji. Tottumuslaji tarkoittaa, että se vaatii aikaa ja totuttelua. Eli kun maistaa useamman kerran, siitä alkaa pitää vähitellen.
Mutta älä huoli, kaikki eivät pidä salmiakista ja se on ihan normaalia. Luulen, että tarvitsen vielä paljon totuttelua salmiakkiin. Mutta Fatserin sininen on eri asia. Otan ison paketin sitä ja haluan lähettää yhden paketin myös perheelleni Japaniin lahjaksi. Lahja tarkoittaa tavaraa, jonka antaa toiselle ilmaiseksi ilon vuoksi. Ihana idea. Meillä on kauniita lahjapakkauksia, joissa on erilaisia Fatserin suklaita ja herkkuja. Voin pakata sen sinulle kauniisti. Haluatko myös kokeilla Fatserin kuuluisaa kakkua? Meillä on kahvilassa tuoreita leivonnaisia. Voi, kyllä haluaisin. Mutta olen jo niin täynnä tänään. Aamulla söin korvapuustin, kauppatorilla lohikeittoa ja sen jälkeen kävin Suomenlinnassa taidemuseossa ja saunassa. Tämä on ollut pisin ja paras päivä ikinä. Vau, sinulla on ollut todella täysi päivä. Sait maistaa suomalaista ruokaa, näit historiaa ja taidetta ja koit suomalaisen saunan. Se on täydellinen ensimmäinen päivä Suomessa. Kiitos suklaasta ja rohkaisusta. Hyvää iltaa ja tervetuloa takaisin milloin.